Pelastustoimen yhteiset arvot merkitsee mulle tällaista kivijalkaa, johon kaikki meidän toiminta voi perustua ammatillisesti, inhimillisesti ja luotettavasti. Siinä on kolme hyvää sanaa, johon voidaan kaikkea toimintaa tukea. Ja pikkuasioista niiden välillä voidaan vääntää, mutta on tärkeää tietää, että on tämmöinen johtoajatus, johon voidaan nojata itse ja tiedetään, että kaveri myös sitoutuu näihin, niin se on tosi tärkeää. Kyllä, pelastusalan yhteiset arvot merkitsee mulle sitä perusasiaa, minkä vuoksi tätä työtä tehdään, ja kyllä se ohjaa sitä ihan päivittäistekemistä tuolla omissa työtehtävissä. Pelastusalan yhteiset arvot merkitsee mulle henkilökohtaisesti tiettyä ohjenuoraa ja sitä, että omalla tavallaan myös sitä alan arvostusta, että meillä on yhteiset arvot. Ne on oikeastaan aina siellä taustalla. Tehdään mitä tahansa päätöksiä, ratkaisuja, koska nehän jo periaatteessa on jo kategorioitusesti, niin kuin jos katsotaan mitä perustuslaki sanoo, että kaikilla on oikeus tulla kohdelluksi ihmisenä, saada ihmisarvoista kohtelua. Pelastuslaki velvoittaa ammatillisuuteen, salassapitosäädösten osalta luotettavuuteen, niin nehän on oikeastaan vain tiivistettynä kolme kohtaa siitä, mitä tulee jo perustuslaista ja pelastuslaista jo meille, mitä niin kuin automaattisesti jo noudatetaan aina. No det att vi har gemensamma värderingar inom räddningsväsendet så betyder ju det för mig att vi har tillsammans kommit överens om vilka grunder som ska stå bakom all vår verksamhet.